Tässä on... Täällä oltiin kaikki täällä valmiina. Se onkin hyvä juttu. Niin, laitetaan laukkuluun. Nytkä. Takatilaa. Mä laitan tänne tänne. No niin, sit me mennään. Ja tämähän sitten todella ihmeellistä onkin. Upeaa, kaunista ja ainutlaatuista idyllistä Pohjois-Saksaa. Vaikka eihän tämä mikään Bayeri ole. Siis sori, hei, Sven. Siis tuon Bayerin saa helposti editoitua pois. Mutta siis, Pohjois-Saksassa ollaan, ja täällähän on vaikka mitä. Kuten esimerkiksi peltoa ja metsää. Ja lisää peltoa. Nyt on suuntana Lüneburg ja siellä on keikkapaikasta ja tarkkaa tietoa. Varaudutaan semmoiseen semi-akustiseen, semmoisen vähän pienmuotoisempaan vetoon. En matkoa, kun nyt tulee tällainen kohtuullinen paikka, mutta täällä nyt jenkin kuuntelee tuolla kuuntelee musiikkia ja osa toisten kuorsausta. Itse olen valinnut tämän päivän epistolaksi Antti Holman Radio Sodoma. Tää ilmestyi 2017. On kyllä edelleen podcastien ehdottamasta parasta ja edustaa sitten sopivan roisia huumoria, että kiva hyrähdellä tän tahdissa. Matkataan Lüneburgiin. Ja nyt aletaan mutta tulla vähän tänne Pohjois-Saksaan. Tää on enemmän siitä, mitä Sven on hehkuttanut. Katsotaan nyt, että miten ihmeellistä tää Pohjois-Saksa sitten on. Kuinka ihmeellistä. Ollaan Lüneburgissa. Ja tää on itse asiassa siinä mielessä mielenkiintoinen juttu, että 2016 me oltiin sun kanssa täällä palloilemassa, oltiin Lützenissä ja Lüneburgissa ja silloin muistan kun sanoit, että tullaan tänne joskus keikalle ja silloin jos rehellisiä ollaan, mä en ikinä uskonut tulta tänne keikalle. Etkö se uskonut? En uskonut. Joo, näin oli. Oltiin täällä semmoisella pikareissulla, koska mä halusin näyttää Vesalle, että minkälainen on paikka. Opiskelukaupunki, erittäin pitkä historia, eniten baaria per asukas tai suhteutettuna kaupungin kokoon koko Saksassa ja melkein myös koko Euroopassa. Eli mielenkiintoinen mesta ja nyt tultiin tänne. Tää ei sijaitse ihan keskustassa, tää on vähän keskustan ulkopuolella, mutta ei pitkään. Tästä kävelee ehkä 5 minuuttia ihan keskustaan. Ja tää on tämmönen, sanotaanko alternatiivinen paikka. Niin, mutta sanotaan, että pikkusen nuhjunen, mutta hyvällä tavalla. Tästä tulee jotenkin mieleen, joulukuussa olin Liverpoolissa ja Manchesterissa. Ja tästä tulee tosi paljon, Lüneburgista tulee niin mieleen Liverpool monessa mielessä. Me mennään Hampuriin huomenna, että siitä tulee vielä enemmän. Ne on melkein niin sisarkaupungit, mutta tässä on niin jännä fiilis. Joo. Siinä on antifatarrat täällä ja tässä on vähän rososempaa sielua tässä kaupungissa. Ja tietysti en tiedä vaikuttaako se, kun mennään ylemmäs pohjoisemmaksi, siis merenläheisyys tulee sieltä. Satamakaupunki, ehkä kautta historian on ollut niin liikkuvaa enemmän liikkeelle. Ja se on työläispainotteista niin, myös. Hansa-kaupunkihan tää myös on. Okay. Ja sitten täällä on seinissä on Bob Marleysta Beatlesiin aika lailla kaikki. AC/DC, oliko myös Bruce Springsteen, eli pitkälti myös se mikä meidän levyhyllystä löytyy. Niin yksi asia vielä, tämähän ei näy niinku kuvassa, mutta tää haisee röökille, mikä on kans tämmönen.
se sijoilu pisti mieleen. Eka paikka kun oli, niin sehän oli kanssa polttaa tupakkaa sisällä. Se on ilmeisesti aika epätavallista Suomessa. No on todella epätavallista, mutta odotan tosi innolla. Ja siis se, että otetaan silleen lähestytään jalat maasta tätä, koska meillä on Hampuri ja Astjadfest tulossa, niin kiva ottaa iisisti ja soittaa hyvä keikka ja pitää hauskaa. Torstai-ilta katsotaan mitä tapahtuu. Mennään tilanteen mukaan. Kyllä. Mutta hei, täällä ollaan. Niin, täällä ollaan. Ja ensi kerta ollaan varmaan enemmän keskustelua. Tai sitten ollaan uudestaan täällä. Niin. Prost. Hyvä vaan. Rakas kotiväki, terveiset täältä Saksasta. Minulla menee oikein hyvin. Rahat ovat riittäneet hyvin enkä ole jäänyt edes auton alle, kuten silloin perhelomalla Teneriffalla. Kaupat olen kiertänyt kaukaa ja tässä muutamia kuvia täältä sinne. Pitäkää huolta. Rakkain terveisin, Joni. Kiitos. Ei olisi tarvinnut. Ei mitään. Täällä on tämmönen saksalainen perinne menossa, jos katsotaan tonne. Tuolla on, sinne on laitettu roskaa paljon ja se hyvä nuori mies, joka siellä siivoilee, niin se on täyttänyt 30, se on vielä naimisissa. Se tarkoittaa sitä, että sen täytyy siivota sillä koko illan, kunnes joku neitsyt tulee ja suutelee hänet vapaaksi. Tämä on myös syy, minkä takia minä muutin Suomeen ennen kuin mä täytin 30. Kuka ihan voi leikkiä ja koko niin. Someday I'm
olipa hauskaa. Olipa vähän tommonen eläkeläispainotteinen toi yleisö, mutta ei se nyt haittaa tossa kohtaa. Ihan hauska löytää. Tosi hauskaa eka settiä. Mä en tosiaan tiedä, onko mä laulanut nuotin vierestä koko ajan, onko nämä vähän falskaamassa nämä korvatulpat. Laulan sitten loput ilman. Tästä videostahan se sitten selviää. Karu totuus niin sanotusti. Mitäs jätkillä on meininki? Mitä? Minä ihmettelin, miksi meillä ei ollut lavalla valot päällä. Ihan hyvä, älä laitakaan. Tuossa on ihan tarpeeksi kuuma ilman sitä pönttöäkin. No hyvin meni. Ja vielä toinen setti soitetaan tossa. Ja väkeäkin pikkuhiljaa lappaa vaan enemmän paikalle, että mikäpä se siinä. Hyvä boogie. Tavallaan aika iso. Mitäs, ketäs? Tervetuloa seuraamaan. No niin, se mennäänkin tästä suoraan sitten sisälle. Olkaa hyvät. Tuolta kautta. Leider selbst Schulkonzert. Nee, das ist am 1. Juli. Nämä kaksi lähtee Imatralle, siis nyt tulee Suomeen ja tulee Imatralle. Mä en siis tunne heitä ollenkaan. No niin, tosissaan tunnelma oli hikinen ja erittäin kuivakka. Elikkä nyt on kaikki nesteet päästetty kehosta pihalle ja täytyy sanoa, että oli kyllä sen arvosta kyllä ihan täysin, että pieni tunnelmallinen paikka, paljon lössiä ja kaikki mukana. Kaikki oltiin niin kuin yhtä. Koettiin se yhdessä. Erittäin väiltä. Vittu mikä yleisö, Herran Jumala sentään, että tossa on esimerkki siitä, että miten heittäytyy suomalainen yleisö, miten heittäytyy saksalainen yleisö ja ne lähtee mukaan, siis ne on valmiita. Ne on valmiita eikä ne etti tekosyitä silleen, että miksi en lähtis mukaan. Hieno fiilis. Keikka meni vitun hyvin. Minun pitää antaa yksi käyntikortti tässä näin. Saattaa olla jatkokeikka festareilla. No niin, keikka paketissa ja niin kuin mä jo sanoin, että väkiä tuli hyvin ja tulet oikein mukavasti mukana. Ja tästäpä se ralli taas jatkuu. Kamat nippuu ja seuraavaa paikkaa kohti. Salzgitteri ensi yöksi ja huomenna Hampuriin. Siellä on niitä hampurilaisia. Joo, oli tosi hyvä meininki ja oli hienoa toisessa setissä. Palasi kohdalleen viulu ja kitaran välillä. Se on jotenkin hirveän tärkeä siinä, kun soittaa Nikon kanssa yhdessä sooloja. Että siinä on niinku palasi just niin kuin pitää. Ja toi Miksa ja Niko osaa kyllä hommansa. Hienoa tänäänkin. Todella vitsi. Ilo soittaa. Iso ilo. Toi mitä Sami sanoi Nikosta, vittu hoitaa hommansa kyllä niin hyvin, että
Ja kivasti pääsi reenaamaan vähän sellaisia niinku stadion, sellaisia niinku... Kyllä muuten lähtee. Kyllä muuten lähtee, vittu. Mut siellä on opeteltu, kyllä sieltä on kaikista vanhoista suosikkilevyistä, kaikki rock-kliseet on opeteltu. Joo. Scream loud for the... Oi saatana. Oli kyllä hyvä meininki. Siis... Soitanollisesti tosi hienosti mennyt. Alussa vähän ongelmia kuuntelun kanssa, me heitin sitten ne korvatulpat. Yritetään jatkossa miettiä, että käyttääkö niitä. Nyt heitetään kaikki kamat sinne pussiin, lähdetään ajelle Salzgitteriin. Kyllä vähän mietittiin, että lähdetäänkö suoraan Hampuriin, koska huomenna on keikka Hampurissa. Mutta päädyttiin siihen, että mennään takaisin Salzgitteriin. Siellä on jokaisella oma huone. Niin tulee vähän paremmat yöunet, vaikka tulee sitä ajelemista vähän enemmän, mutta lepo on tärkeä. Pakataan loput kamat ja lähdetään ajelle läpi yö. Ajattelin varata itselleni takapenkin paikan, pari biisonia ja siellä vähän chillailla, kuunnella vähän Iron Maidenia ja Van Halenia ja fiilistellä. Ja itse asiassa tehdä huomisen keikkasetin. Tässä on... Tällä kun mä lasautan, niin loppuu se uikuttaminen. Seuraavassa jaksossa. Sellainen on Viipuri, mutta millainen onkaan Hampuri. Ja sehän onkin sitten jotain aivan muuta. Pysy kanavalla. Pysy matkassa mukana.